Moi, se on Jevgeni Särki, itsevarmuuskouluttaja, puhuja ja tietokirjailija. Ja tänään puhutaan tosi oleellisesta asiasta. Aiheena on nimittäin sosiaaliset taidot ja kolme syytä, että minkä takia niitä kannattaa kehittää. No ensimmäinen syy on se, että elämä helpottuu ihan kaikilla tasoilla. Kun sä kehität sun sosiaalisia taitoja, elämä helpottuu lähes kaikessa, koska sosiaalisuus liittyy lähes kaikkeen. Lähes kaikki meidän elämässä liittyy tavalla tai toisella muihin ihmisiin. Me ollaan jatkuvasti osa valtavan kokosta vuorovaikutuksen verkostoa, haluttiin me sitä tai emme. Muut ihmiset on jatkuva ja erottamaton osa meidän kaikkien elämää. Ja ne muut ihmiset joko auttaa meitä tai estää meitä. Se, mitä helppoa tai vaikeaa meidän on toimia ja olla tässä elämässä, on suoraan verrannollista siihen, että kuinka hyvin me tullaan toimeen muiden ihmisten kanssa. Mitä vaikeampaa meidän on olla sosiaalisissa tilanteissa, niin sitä enemmän kaikenlaista joko näkyvää tai näkymätöntäkin vastustusta me kohdataan muiden ihmisten tahoilta. Ja vastaavasti, mitä helpompaa meidän on olla sosiaalisissa tilanteissa, mitä paremmin me tullaan toimeen muiden ihmisten kanssa, niin sitä vähemmän kaikkia vastustusta me kohdataan ja päinvastoin sitä enemmän kaikenlaista apua, neuvoa, ohjeita, tukea ja kaikkea muuta hyvää me saadaan muilta ihmisiltä. Muiden ihmisten kanssa kaikki tässä elämässä on tosi paljon helpompaa, kunhan ne muut ihmiset on sun puolella. Myös ihan kaikki, mitä sä teet sun elämässä, jos sulla on vaikka jotain isoja tavoitteita tai unelmia, joiden saavuttaminen on hankalaa, niin muiden ihmisten avustuksella se kaikki nopeutuu tosi paljon. Kaikki tapahtuu nopeammin, kaikki tapahtuu pienemmällä vaivalla. Tää tulee muistaa. Todellinen kyvykkyys, mitä kuka tahansa meistä osoittaa tässä maailmassa. Se todellinen kyvykkyys on täysin kiinni muissa ihmisissä. Yksinä me ei olla yhtään mitään. Me tarvitaan muita ihmisiä lähes kaikkeen, mitä me tehdään. Ja sen takia sosiaalisuus, sosiaaliset taidot on ihan ykkösjuttu. Toinen syy sosiaalisten taitojen kehittämiselle on se, että huolet, mitä sun elämässä on, niiden määrä putoaa murto-osaan siitä, mitä se on ennen ollut. Yksi sosiaalisen epävarmuuden ja erityisesti yksinäisyyden tämmönen tosi ikävä lieveilmiö on se, että sä oot sun huolies kanssa aika yksin. Ja mikä pahempaa, niitä huolia on paljon enemmän silloin, kun sä oot yksin tai sosiaalisesti taitamaton, koska sulla ei oo sitä valtavaa määrää tukea ja apua ja mielipiteitä ja ajatuksia ja neuvoja, mitä sä yleensä saisit muilta ihmisiltä. Eli silloin, kun meillä on sosiaalisissa taidoissa tai itsevarmuudessa ongelmia, niin huolten kestäminen ja käsitteleminen muuttuu tosi paljon vaikeammaksi. Ja tällä mä meinaan sitä, että sosiaalisesti taitavilla ihmisillä olisi jotenkin lähtökohtaisesti vähemmän huolia, tai että heidän huolet olisi jotenkin erilaisia kuin kaikkien muiden. Ei todellakaan. Mä meinaan sitä, että lähes kaikki huolet on ratkaistavissa helpommin ja nopeammin, jos sä osaat hakea tukea ja apua oikeana hetkenä oikeasta paikoista. Eli muiden ihmisten avulla kaikki huolet ratkee nopeammin ja helpommin. Kuka tässä maailmassa ei pärjää yksin. Me tarvitaan muita ihmisiä. Meidän on pakko olla muiden ihmisten vaikutuspiirissä, mikäli me halutaan selvitä tästä elämästä edes vertain helpolla. Ja se, että me ei pärjätä ilman muiden apua, se tuppaa aina unohtumaan helposti. Siitä menee välillä semmoselle egoteripille, että ajattelee, että kyllä minä pärjään yksin, minä olen vahva. Mutta ei me olla. Me kaikki tarvitaan muiden ihmisten apua ja tukea. Siinä ei ole mitään hävettävää, vaan päinvastoin meidän pitää kehittää myös sitä omaa osaamista siihen suuntaan, että muut ihmiset haluaa antaa meille apua ja tukea. Kun sä oot sosiaalisesti taitava, kun sä saat tätä apua ja tukea muilta ihmisiltä koko aika, niin elämä sujuu paljon helpommin, mukavammin ja on paljon helpompaa olla myös tyytyväinen ja onnellinen oman elämänsä silloin. Ja kolmas syy opetella sosiaalisia taitoja, kehittää omaa sosiaalista osaamista, on todella tärkeää. Se on se, että silloin kun sä oot sosiaalisesti taitava, niin muiden ihmisten on paljon helpompaa ja mukavampaa olla sun seurassa. Ja tässä mun ei millään tavalla tarkoitus olla mitenkään nihkeä ja syyllistävä. Mä tiedän, että on aika epämiellyttävää varmaan kuulla, että jos sä oot sosiaalisesti vähän epätaitava ihminen, että muiden ihmisten on sitten vaikeaa ja epämiellyttävää
miellyttävää olla sun seurassa. Jokainen on mitä on, jokainen on semmoinen mitä on, ja se on ihan ok. Ei siitä kannata mitään niin kuin syyllisyyden tunteita tuntea, mutta kuitenkin niitä omia sosiaalisia taitojaan kannattaa kehittää. Jos sä oot hyvä, vastuullinen ihminen, niin sulla on totta kai myös muiden ihmisten hyvinvointi mielessä. Ja jos nyt mietit itse valtaosaa, vaikkapa sun oman elämän ongelmia tai tämmöisiä konfliktitilanteita, riitoja vastaavaa, kuinka monessa niissä on edes osittain kyse siitä, että joku muu ihminen on omien sosiaalisten taitojen puutteen vuoksi ollut vaikka jotenkin hankala muita kohtaan tai sua kohtaan tai aiheuttanut turhaa konfliktia tai kasvattanut jotain riitaa tai jotain. Sillä, että meillä on huonot sosiaaliset taidot, liian vähän sosiaalista itsevarmuutta, me aiheutetaan tahattomastikin jatkuvasti muille kaikenlaista vahinkoa. Eikä me tietenkään, se ei ole meidän tarkoitus, me ei tarkoiteta sitä, mutta sitä tapahtuu ihan koko aika. Ja mun mielestä vastuullisina ihmisinä me tulee miettiä myös muita tyyppejä tässä maailmassa. Ja sen takia, mitä paremmat sosiaaliset taidot meillä on, niin sitä vähemmän vahinkoa me aiheutetaan tahattomasti muille ihmisille. Ja tähän loppuun vielä tämmönen pieni mainoshehkutus. Me huomattiin tuossa muutama kollegan kanssa, että Facebookista puuttuu yhä edelleen suomenkielinen ryhmä sosiaalisista taidoista. Me tiedetään, että tosi moni ihminen haluaisi keskustella näistä, oppia näistä aiheista lisää, mutta ei ole hyvää paikkaa sille. Niin me perustettiin ryhmä, joka on kasvanut jo 200 ihmisen kokoiseksi tässä muutamassa päivässä. Linkki siihen löytyy tosta videon alta. Eli jos sosiaalisista taidoista keskusteleminen kiinnostaa, niin klikkaa linkkiä ja liity keskusteluun. Tervetuloa! Mut joo, ei tässä muuta. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tää herätti jotain ajatuksia. Käy tsekkaa myös mun blogiosoitteesta www.eläparmi.fi. Siellä on lisää juttua sosiaalisista taidoista ja itsevarmuudesta. Ja nähdään me taas viikon päästä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muista, sä oot hyvä tyyppi. Se on moi moi!